Perkele, ku kinkku jäätynyt. Jääkaappi niin kylmällä, että no se on hyvä, ettei tu aamittua, kun ja samalla voi niinku myötä elää niinku historiasiipien kahinaa, kuinka täällä ennen vanhaa talvella, kun teltassa asuttiin tai ei ole mikään liekkota ollut tai iglu, niin ainahan se oli jäässä se liha. Tai hyvinhän se tietysti säilyy. Tämä mulla on nyt ollut jumalaton stressi ja huoli tässä nyt tässä kompuutterista, kun ensinnäkin toi Lumian puhelin, ei kerta kaikkiaan, se on ihan sekaisin, että kun Pekka soitti, niin siinä lukee, että Arska soittaa. Ja ihan sama, kuka muukin soittaa, niin Arska soittaa. Ja sitten mä en löydä siitä semmoistakaan toimintoa, että Lumia insinööreille vaan terveisiä, että tämmöinen 60 mies, niin ei oikeastaan mun tyttären ikäli, se on vasta 20, niin löytänyt sieltä semmoista kohtaa, minkä voi naputella numeroita, jos hän soittaa johonkin, mikä ei ole sirukortilla ennestään, niin ei sieltä semmoista löydy. Ja sitten kun tuonne menee nettiin ja siellä koko ajan pitää päivittää ja salasanoja vaihdella ja varmistella ja sitten pitäisi tulla tekstiviestinä puhelimeen. Mutta ei tämä Lumia mitään tekstiviestiä Googlelta ota vastaan. Ei sitten, eikä mitään, saatana, ei toimi ollenkaan, että voi vittu sitä Lumiaa kanssa, saatana, mä ostan tavallisen puhelimen ja heitän, mä hakkaan 1000 päröiksen Lumian, saatana, ja Nokian insinööreille haistetaan pitkät vitut. Kuka saatana ne on suunnitellut, perkele, mitään skypeä tarvii, enkä hypeä, enkä pelejä, vittu, minä mitään pelejä pelaa. Kamesia siellä on ja skypeä ja kaikkea paskaa, mutta anna se olla, kun pitäisi soittaa jonnekin, niin ei vittu se. Se ei, siis kerta kaikkiaan se puhelimen perustoiminto, soittaminen jollekin tai puhelun vastaanottaminen tuottaa Nokian Lumialla suuria vaikeuksia. Ja näin siis myös minun tyttäreni on sitä mieltä, että se on perseestä se. No hän sentään, kun minä en osannut, kun mä en löytänyt sieltä semmoista paikkaa, mistä voi niin kuin siihen sirukortille lisätä ystävien numeroita, niin siellä sitten tytär laittoi 30 nimeä sinne mun, mulla allakassa sentään vanhamuotoisesti kirjoitettuna ystävien puhelinnumeroita, niin tyttö sitten ne siirsi sirukortille ja sanoi, että tässä on tämmöinen suurennuslasilla löydät tämmöisen X-merkin tästä ylänurkasta, niin sillä voit sitten niin kuin lisätä tämmöisen numeron. Ja olen ihan vahingossa kyllä löytänyt semmoisen paikan, mistä voi niin kuin tekstiviestiä lähettää, mutta no niin saatanan pieniä ne, mihinkä niin kuin pitäisi sormella laittaa. Tai että se ei taas reagoi, jos kynnellä tai veittenkärjellä naputtelee, että pitää saada joku ihme
sähköinduktiovirta sormen päästä. Tehän nyt jumalauta aikuisen miehen käsi sovellus semmoiseen. Ja suurennuslasia siellä muutenkin tarvitaan. Koko saatana Windows-lumia. Se on siis maailman vittumaisin keksintö on Windowsin lumia. Saatana. Vituttaa. Rupee muuten tää kinkkukin tässä sulaa. Ja samaten kun mulla oli semmonen pahalla päällä heräsin, kun alkoi toi ämmien viikko, siis Esterin perseessä sataa joka päivä vettä ja dildoa pitäisi saada ja keissapallot on hukassa, niin semmoisen 20 minuuttisen naisten viikon avauksen pidin, mutta sitten toi ilmoittaa YouTube, että jotta sinä voit laittaa yli 15 minuutin video, niin sun täytyy joku vitun päivitys tehdä. Eikä se päivitys taas onnistunut ilman puhelinta, joka ei suostunut kuitenkaan vastaanottamaan sitä tekstiviestiä. Miksei ne lähettänyt sen mahariski@gmail.comiin sitä mitään 6-numeroista koodia. Eikö ne ymmärrä, että ei kaikilla ole oikeata puhelinta? Että jotkut on erehtyneet ostamaan Nokian Lumian. Se on ihan lumetuote. Siis haistakaa saatanan homot siellä suunnittelupöydän äärellä. Haistakaa pitkä vittu. Ja se onkin homoille oi pahempi tehtävä, kun pitäisi vittua haistella. No joo, mutta kinkku on hyvää. Enkä mä nyt sitä uudestaan, sitä aamusta. Sillä minä latasin ties monenko kerran Windows Essential 2012 koko paketin perkele, että sain Windows Media Player, ei kun tuon Movie Makerin sinne, niin nyt mä sitten yritin kauhealla vaivalla löytyä, että mä sain sen 20 minuuttisen aamun avauksen kahteen osaan, saa nyt nähdä, onnistuiko se, kun siinä oli semmoinen se saksien kuva ei toiminut, se, mutta siinä oli sitten semmoinen valikko, että aloita tästä ja lopeta tähän tai jotain semmoista. Eli jätän tänään kinkun tähän sulamaan ja varon, että ei tuli 20 minuuttista, koska jostain syystä minulla täytyisi Nokia Lumian kautta saada joku valtuutus tehdä pitempiä videoita, joten mä rupean tekemään vaan lyhkäsempiä, ei sinä sitten muualta. Nokia Lumia! Sillä heitetään kohta vesilintua.